seuraavaksi sukelletaan teknologiaan, joka muuttaa tapamme hahmottaa muun muassa turvallisuutta. Lavalle tulee sarjayrittäjä ja teknologiavisionääri, joka ei ole pelkästään koodin ja datan asiantuntija. Hän on mies, jonka työtä ohjaa vahva arvopohja, halu turvata tulevien sukupolvien vapaus. Hänen johdollaan on rakennettu ratkaisuja, jotka pitävät huolen siitä, että yhteiskunnan kriittinen infrastruktuuri, kuten tietoliikenneverkot, pysyvät pystyssä kovassakin paineessa. Toivotetaan tervetulleeksi teknologiavisionääri Henri Kivioja, Rhine Globalin perustaja. Ole hyvä. Kiitos. Ja hyvää iltapäivää kaikille. Melkein paras slotti olla just lounaan jälkeen täällä hiilihydraattipöhnässä teidän kanssanne. Mutta joo, mun nimi on Henri Kivioja. Olen tosiaan pitkän linjan yrittäjä, mutta ehkä muutama sana mun taustasta ennen kuin lähdetään menemään eteenpäin. Eli mä oon tehnyt pitkän uran aikanaan teleliiketoiminnan alueella. En ollut Nokialla, olen Nokiallakin ollut, mutta semmoisessa yrityksessä kuin Ericsson melkein 16 vuotta. Ja hyvin paljon tämän tyylisten asioiden kanssa silloin jo tekemisissä tietysti ollut, kun nytkin näkee. Puhutaan kaksikäytöstä ja puhutaan erilaisista muista puolustukseen ja huoltovarmuuteen liittyvistä teknologioista. Pääsääntöisesti mun ura on ollut aina teknologian parissa, eli mä oon päässyt näkemään isojen telekom-järjestelmien toimittamista, kuinka niitä modernisoidaan, miten niitä aletaan yhdistämään muuhun todellisuuteen. Ja sitten toisaalta nähnyt, että miten uudistetaan erityisesti ohjelmistoliiketoiminnan modernisointia, eli käytännössä, että miten saadaan nopeammin arvoa ja erityisesti miten saadaan nopeammin ratkaistua asiakkaiden ongelmia, ettei tehdä enää kahden vuoden projekteja. Ja sitten on vuodesta 2017 alkaen ollut yrittäjänä, ja koska rakastan teknologiaa, dataa ja tekoälyä, niin yllättäen olen sen alueen ympärillä edelleen. Ja yksi sitten semmoinen iso asia, mikä tässä nyt sitten on viime vuosina tietysti tapahtunut, on tämä geopoliittinen muutos ja sitten siihen liittyminen, eli osana tätä Define-yhteisöä myöskin on. Mutta tänään minä puhun tekoälystä, toimitusvarmuuden, kriittisen infran, erityisesti digitaalisen infrastruktuurin ja osittain myöskin sen kestävän toiminnan strategisena voimavarana, jonka päätaho on oikeastaan taktinen. Eli jos mietitään toimitus- ja huoltovarmuutta, mitä se oikeastaan meille on tarkoittanut, puhuttu öljyn saatavuudesta, polttoaineen saatavuudesta, viljaa, varaosavarastoja. Pandemian aikaan oli erinäisiä huoltovarmuukseen liittyviä asioita, mutta mitä se oikeasti tarkoittaa tänä päivänä, on ehkä hyvä pysähtyä vähän miettimään, että meidän yhteiskunta oikeasti, me ollaan saari, Suomi, ja koko meidän yhteiskunnan toiminta on itse asiassa riippuvainen, mitä merenpohjassa tapahtuu, mitä Itämeren pohjassa loppujen lopuksi tapahtuu. Siellä on valokaapeleita, siellä on sähkökaapeleita, siellä on kaasukaapeleita ja putkia. Toisaalta kaikki meidän päivittäinen toiminta riippuu mobiiliverkoista. Ja siihen ehkä voisin ottaa semmoisen yhden aspektin, että joku teistä ehkä muistaa, että Espanjassa meni tuossa vähän reilu vuosi takaperin koko mobiiliverkko alas. Ja ei yhteiskunta toiminut sen jälkeen. Eli se on ihan jokapäiväinen toiminta. Ja sitten nämä kuituyhteydet, ne on tosi kriittisiä tässä. Eli tämä on se tavallaan kysymys, että mitä se tänä päivänä se huolto ja toimitusvarmuus oikeastaan tarkoittaa. Ja mä tarkoituksella olen ottanut tähän myöskin tuon toimitusvarmuuden mukaan. Eli vaikka olisi kuinka huoltovarmistettu yhteiskunta, mutta jos emme saada niitä palveluita, mitkä kuuluu siihen yhteiskuntaan, niin silloin se ei tulla toimittamaan. Sähkö on hyvä esimerkki siitä. Eli tavallaan lähteä siitä eteenpäin. Sitten toisaalta meidän strateginen todellisuus on muuttunut ja muuttuu koko aika. Eli kriittinen infra, se on hyvin paljon enemmän digitaalista
Ja digitaalinen infrastruktuuri tarkoittaa, että se on myöskin fyysistä totta kai. Siellä on niitä valokaapeleita, siellä on yhteyksiä ja se on äärimmäisen haavoittuvaa. Sitä ei pysty suojaamaan, koska se on joka puolella. Fyysisesti sitä ei pysty suojaamaan, eli sitä pitää pystyä suojaamaan ja varmentamaan hyvin monenlaisilla teknologioilla. Tekoäly, se ei ole millään tavalla, että se on tulossa. Se on jo meidän keskellä. Se on aktiivisessa käytössä. Sitten oikeastaan se kysymys on, että kuka sitä käyttää. Käytetäänkö me meidän hyväksi vai onko meillä joku vihamielinen tai puolivihamielinen taho, joka käyttää tekoälyä paljon järkevämmin kuin me siihen, että se pystyy haittaamaan yhteiskunnan toimintaa, meidän arvoja ja ylipäätään sellaisia asioita, mitä me halutaan tehdä. Ja sitten Suomi on tehnyt selkeän strategisen valinnan, osittain toki mun ymmärtääkseni ainakin geopoliittisista syistä, mutta me ollaan NATO-jäsen ja sen tuoma vastuu, mikä nyt vahvasti näkyy muun muassa puolustusalueella on, että se ei ole pelkästään sotilaallinen, se on myöskin teknologioiden yhteensovittaminen ja niiden sitten kehittäminen myöskin yhdessä muiden liittolaisten kanssa. Eli me ei olla enää, vaikka me ollaan saari, niin me ei tässä mielessä me ei olla lainkaan saari. Eli meidän jäsenyys avaa mahdollisuuksia, mutta se tuo myöskin vastuita sinne. Mutta otetaan Itämeri tässä nyt esimerkkinä, että meillä on kädessä tämmöinen kolme ammottavaa puutetta, niitä on toki varmaan enemmänkin, mutta tässä on hyvä esimerkki, että mitä tuo Itämeri tarkoittaa tämmöisen kriittisen huolto- ja toimitusvarmuuden kannalta. Eli ensimmäinen puute on tämmöinen sokeat pisteet. Että se, mitä me ei nähdä tai me ei ymmärretä, niin sitä me ei oikeastaan voida reagoida. Me ollaan aina ollaan 2 askelta sen jäljessä. Eli tässä on nyt neljä aluetta esimerkkinä. Ukrainan sodan tämän viimeisimmän vaiheen, 2022 alkaneen vaiheen, yksi ilmentymä oli tämä Nord Stream 1, jossa tapahtui sitten kaasuputken ympärillä, joka meni Venäjältä Saksaan. Sitten muutamankin otteeseen on ollut häiriöitä Baltic-konnektorilla, joka on kaasuputki Suomen ja Viron välillä. Ja sitten on sähkökaapelissa ollut useita sekä tutkittu, että on ollut ihan niin kuin ilkivaltaista, mutta on ollut myöskin sitten käyttäjästä riippuvia haasteita tuon Suomen ja Viron välisen sähkön välillä. Ja hyvin paljon on ollut tietoliikennekaapeleissa haasteita. Varmaan jokainen tietää ja on lukenut ja seurannut, että mitä tapahtuu, kun esimerkiksi nyt vahingossa jostain rahtialuksesta ankkuri laahaa pitkin pohjaa. Ja sitten oikeastaan se kysymys, mikä meidän pitää vastata, kun näitä asioita tapahtuu, se on tavallaan ihan normaalia. Siellä tietysti totta kai merenpohjassa liikkuu vaikka trooleja ja tämmöisiä asioita. Että kun se häiriö tulee, kun se tulee, ei jos se tulee, niin kuinka nopeasti me havaitaan se, voitaisiko me ennakoida se, päätäisikö me jo ihan sekunneissa kiinni ja jotain tekemään sen eteen, että se ei mene katastrofaaliseksi se häiriö, vai ollaanko me tuntien jopa päivien luupissa siitä sit korjaamassa sitä. Eli tosiaan 3 tapausta, ihan sama tausta oleva ongelma, mutta vähän eri muoto siellä. Nord Stream oli hyvä esimerkki, että saatavilla olevan tiedon perusteella se oli räjäytys merenpohjassa, mutta se havaittiin vasta sitten Tanskassa olevien geologisten laitosten seismometreistä, eli siellä oli joku räjähdys, ja sitten alettiin tutkimaan, mistä on kysymys. Eli ei sen omasta järjestelmästä, ja siinä on hyvä esimerkki, että sulla on 2 paikassa olevaa dataa, mutta ne ei oikeastaan keskustele keskenään. No Baltic-konnektorin keissi, huomattiin, että putkessa alkoi laskea paine, ja reagointi tapahtui, mutta sitten taas ennakointi, mitä se tarkoittaa, kun se menee kiinni, ja korjaus kesti 6 kuukautta. Eli siinä on aika pitkä aika sitten olla ilman tämmöistä kriittistä palvelua. Ja sitten oikeastaan valitettavasti voisin sanoa, että se on mun lempilapsi, että mitä Ruotsissa tapahtui tuossa viime vuonna, eli E22 valtatien ympärillä, 30 tämmöistä telekom-tornia oli sabotoitu itärannikolla siellä. Ja kaapelit oli poikki, mä pikkasen avaan sitä vähän millainen tämmöinen telekom-torni on.
Mitään ei ole varastettu, pelkkää häirintää. Sitten tietysti kysymys kuuluu, että miksi tämmöinen on tapahtunut. Tuun vähän myöhemmin palaa siihen. Eli tämän niin kuin tavallaan ongelman näiden kolmen, että siellä on niitä asioita, mistä pääsi kiinni, mutta on niin paljon kaikenlaista muuta, että ei oikeastaan päästä siihen kohinaan kiinni, eli signaali hukkuu siihen kohinaan. Ja mitä enemmän me tuodaan dataa ja seurantaa, sen vaikeampaa sieltä on saada se neula heinäsuovasta. Eli käytännössä se, mitä mä niin kuvaisin mun liiketoimintaa ja mitä me tehdään, niin me etsitään koko aika koneellisesti neulaa heinäsuovasta, jonka jälkeen pitäisi sille neulalle tehdä jotain. Se on käytännössä, mitä me niin tehdään, riippumatta oikeastaan domeenista. Eli jos katsotaan vähän tarkemmin tätä telekomtornia ja sabotaasia, eli jos katsoisi kartasta se E22, se menee Ruotsin itärannikkoa pitkin. Jostain syystä se E22, nämä 30 paikkaa oli just Gotlannin saaren länsipuolella. Ja tietysti herää kysymys, että miksi tämmöinen strateginen paikka, mikä on Itämerellä hyvin keskeinen, niin on tämmöisen sabotaasin kohteena. Ja sitten samaan aikaan sitten Ruotsissa telekom-tornia, niitä sabotoitiin aika paljon itse asiassa, niin siellä on tullut hirveän määrä nousu erilaisissa haasteissa. Ja ei ole varastettu mitään. Suomessakin on ollut keissejä, että siellä on akkuja, siellä on kallista sähkölaitteistoa, siellä on kuituja, siellä on IT-infraa ja on sitä mobiiliverkkolaitteistoa. Niitä kyllä varastetaan, mutta tämä on erittäin poikkeuksellista toimintaa Roger Gustafssonin mukaan. Ruotsin viestintävirastossa sanonut, mutta ei ole pystytty osoittamaan tietenkään sitä tahoa, mikä tässä on tämän toiminnan takana. Eli edelleenkin me ollaan vähän semmoisessa kohinassa, että mistä tässä nyt oikeasti on kysymys. Ja olisi tietysti ollut mahtavaa, me oltiin sitten yhteydessä, että semmoinen toimija Ruotsissa on kuin Teracom, vasta aikanaan Suomessa oli myös tämmöinen valtiollinen toimitsija ennen kuin Digita lähti tekemään tätä liiketoimintaa. Eli heitä kovasti sitten kiinnostunut näiden saittien fyysinen suojaus. Ja digitaalinen suojaus, joka käytännössä tarkoittaa, että jotain modernia kameraan perustuvaa teknologiaa sinne on hyvä viedä. Ja näitä tullaan jatkamaan jatkossakin eteenpäin aika paljon. Sitten tämä ongelma, ehkä jos katsotaan vähän isommassa mittakaavassa, tämä ei ole mikään uusi ongelma, tämä kohina. Eli jos valitettavasti traagisia asioita on maailmassa paljon tapahtunut, niin 9/11 vuonna 2001, kaikilla oli dataa, CIA:lla oli dataa, FBI:lla oli dataa, NSA:lla oli dataa, osavaltiolla oli dataa, liittovaltiolla oli dataa, mutta kukaan ei oikein saanut siitä datasta mitään irti. Eli vaikka sitä dataa oli, sitä oli valtavasti ja silti tämä katastrofi tapahtui, niin mä jopa väitän, että nämä datasiilot, se on se perustavaa laatua oleva ongelma siellä taustalla, että ne aiheuttaa todellakin peruuttamattomia vahinkoja ja ne tappaa. Ja tätä varten on perustettu semmoinen valtava, nykyään aika valtavan kokoinen yritys nimeltä Palantir. Jenkkiyritys. Peter Thiel, vanhoja PayPalin mafialaisia, perusti tämän muutaman kaverinsa kanssa ja hypoteesi siinä oli, että parempi data-analyysi näiden organisaatioiden välillä olisi voinut estää tämän koko tapahtuman. Eli lähdettiin yhdistämään hajanaisia eristettyjä tietokantoja ja tuotiin sitä big dataa. Ja itse asiassa tämä sama perusajatus on edelleenkin ihan täysin käytössä ympäri Naton sotilaskäytössä. Ja osittain myöskin meillä Suomessa täällä tehdään tämän ympärillä töitä tuolla Define-verkostossa. Tuun vähän myöhemmin sitten tarkemmin siihen. Eli ei ole millään tavalla uusi ongelma. Ja sitten se kolmas ongelma oikeastaan sitten tämän jälkeen, mikä tulee, kun häiriö tapahtuu ja me havaitaan näistä kohinasta tai sokeudesta riippuen, että se asia havaitaan viiveellä. Sitten me jälkijunassa reagoidaan siihen ja me korjataan kuukausia ja toistetaan tätä. Eli tämä Baltic Connector on hyvä esimerkki tästä, että 6 kuukautta oli se varmuusvaje tässä. Onneksi oli sitten tietysti, ei oltu riippuvaisia yhdestä järjestelmästä, että puhutaan tästä ennakoivasta kunnossapidosta, huollosta ja valvonnasta, mutta se on pelkkää juhlapuhetta niin kauan kuin me ollaan niin tämmöisissä hitaissa manuaalisissa systeemeissä. Eli silloin me tullaan siihen tekoälyn ytimeen. Meidän pitää pystyä yhdistämään nämä datavirrat reaaliajassa ja meidän pitää saada se automaattisesti reagointiluuppi toimimaan. Ja tätä varten me on sitten perustettu, mä käytän esimerkkinä
omaa 3. lastani, Rain Globalia, on 2 oikea-alasta ja sitten on tämä yritys. Ja me on todistettu ihan käytännössä nyt tässä vuosien varrella, että mitä tämä niin tarkoittaa tekoälyllä korjata tämän tyylisiä haasteita. Eli mikä meidän tuote on? Me ollaan AI-natiivi. Mitä tarkoittaa AI-natiivi? Että kun tämä tuote on lähdetty rakentamaan, niin se on perustettu sillä ajatuksella, että tekoäly on keskeinen osa sitä koko tuotetta. Sitä ei ole lisätty sinne jälkikäteen. Kriittiselle infralle, johtuen munkin taustasta, tiimin taustasta, niin me nähtiin, että ihan selkeästi Suomessa on esimerkiksi 10 000 näitä mastosaitteja. Ja me on käytännössä todennettu se on tuotantokäytössä Pohjoismaissa, tällä hetkellä laajenee. Ja oikeastaan ne asiat, mitkä me on tuotu ja pistetty vain yhteen, on hyvin yksinkertaisia erillisenä, mutta kun sä pystyt tuomaan ne yhteen, niin oikeastaan toi reaaliaikainen tilannekuva on kaiken A ja O. Ja sehän kuulostaa niin kuin, että no okei, pannaan karttapohja ja aletaan näyttämään asioita siellä, mutta se ei ole ihan näin yksinkertainen asia. Eli semmoinen kognitiivinen kohina, jos sä siirrät sen vain siilojärjestelmistä yhteen keskitettyyn järjestelmään, ei sen ihmisen kannalta yhtään helpommaksi muutu se tilanne. Eli sitä pitää pystyä suodattamaan tosi paljon sitä asiaa. Eli silloin me aletaan puhua älykkäästä hälytysten hallinnasta. Joiltain saiteilta voi tulla tuhansia hälytyksiä päivässä. Ei niin kukaan koskaan ikinä reagoi yhtään mitään. Se on kohinaa. Kunnes siellä sitten tulee se yksi, mikä sitten olikin se kriittinen. Ja meillä menikin jostain Mannerheimintien kriittisestä paikasta saitti alas, ja puolella ihmistä ei puhelut toimi kunnolla, ja sitten valitetaan, että voi saakelin Telia tai Elisa tai DNA, kun teidän verkot ei toimi. Ja syy voi olla jossain ihan muualla. Halutaan sitten tietysti ennakoida niitä ongelmia, eli ennakoiva vikadiagnoosi siellä. Ja sitten on hyvä ymmärtää, pystyy sitten myöskin viemään sitten toimintaan, eli tämmöinen automaattinen raportointi. Ja se ei nyt todellakaan sitten tarkoita sitä, että printataan A4 ja pannaan johonkin mappiööhön, vaan haetaan se siihen aktiiviseen toiminnan kehittämiseen, dataperusteisesti, tekoälyavusteisesti viedään sitä eteenpäin. Eli asiakkaana meillä on Pohjoismaiden suurimpia masto-operaattoreita, ja kuten sanottu, tuotantokäytössä on näkymä, missä on sähköt, missä ei ole sähköt, miten me ei sinänsä oteta kantaa siihen niin kuin itse mobiiliverkon toimintaan, vaan niihin kaikkiin toimintaedellytyksiin. Onko siellä sähkö, onko siellä yhteydet kunnossa. Kaikista kohteista saadaan reaaliaikaista dataa, sitä pystytään hyväksi käyttämään. Ja tuo anomaliat, eli se neula heinäsuovassa, se on se koko asian pihvi. Eli ennen kuin se vika tulee, siellä yleensä tulee aina joku aikainen varoitus siihen. Siihen pitää pystyä tekoälyavusteisesti ihmisten sitten loppujen lopuksi reagoimaan, mutta ei silleen, että tuijotetaan monitoreita, vaan että sieltä tulee koko aika semmoista ennakoivaa, järkevää tietoa. Käyttöliittymät on moderneja ja niitä viedään eteenpäin. Ja se vaste, eli se toiminta, mitä sitten pitää tehdä, eli sieltä tulee automaattisesti joku, se ei riitä, että kerrotaan, että ongelma, vaan aletaan hakea jo resoluutiota sille. Ja sitten totta kai viedään sitten ihmisiä, jotka tekee töitä tämmöisten järjestelmien kanssa, on se nyt sitten tukiasemasaitti tai vaikkapa merenpohjainen sähkökaappeli tai joku muu yhteys, että siellä on toimintatapa, ennakoidaan, yritetään mahdollisimman nopeasti, että päästään kiinni, että meillä ei tule niitä viiveitä sinne sen toimintaan sitten siitä. Ja kyllä tässä tietysti sitten on, kun mä tätä esimerkkiä käytän, niin mainitsin tämän yhden ruotsalaisen toimijan, niin aika monella on kiinnostusta, että Suomessakin nyt oli, se nyt ei ollut ihan niin kuin ilkivaltainen, mutta yhteen tämmöiseen korkeampaan Telecom Toweriin, joka on myöskin radiotorni, kiivettiin tuolla Tampereen seudulla ja sieltä sattui tippumaan yksi ihminen. Ja näiden niin kuin estäminen on niin kuin totta kai tosi tärkeää ja siihen tämä teknologia pystyy kyllä auttamaan meitä tosi paljon. Ja sitten jos mietitään sitä toista puolta, että mitä se tekoäly tähän sitten niin oikeastaan tuo, niin algoritmille se data on sitten vaan kuitenkin dataa. Se on ykkösiä ja nollia loppujen lopuksi. On se sitten valokuva, on se sitten videostriimi tai jotain IoT-dataa tai ihmisten soittoja. Se on aina vaan dataa. Eli sillä ei sinänsä ole merkitystä, että mistä se tulee. Mutta totta kai se toimintaympäristö sitten ajaa siihen, että me halutaan tehdä siellä oikeita asioita. Eli telekommastossa se voisi olla sitä virransyöttöön liittyvää HVAC, eli ilmastointiin, tämän tyylisiin asioihin, lämpötilaan. Tekoäly valvoo sitä reaaliajassa, auttaa ihmisiä siellä. Yrittää ennakoida viat ennen katkoa. Ihan käytännön elämässä me nähdään, että semmoinen helposti
40% turhia huoltovierailuja pystytään vähentämään, eli pystytään kohdentamaan sitä toimintaa oikeaan merkityksellisiin asioihin, säästetään jopa kustannuksia siellä, ja sitä kautta pystytään niin kuin vähemmällä niin kuin voimavarojen tuhlaamisella pitää näitä kriittisiä toimintoja yllä. Merikaapelista tai jossain vastaavassa putkessa niin logiikka on ihan sama, ehkä tunnistetaan vähän eri tavalla painetta, tärinää, lämpötilaa, virtausta. Nyt totta kai tähän kaksoiskäytön myötä on tuotu paljon uusia tapoja havainnoida sitten haasteita siellä. On iso haaste, eikä varmaan pystytä niin yhdellä, eikä kahdella, eikä kolmella järjestelmällä, mutta niiden yhteiselolla. Eli taas me tuodaan niitä siiloja, niin pystytään ratkaisemaan kyllä niitä ongelmia. Sitten jos siellä jotain poikkeavaa tapahtuu, niin pitää pystyä sitten reagoimaan siihen. Siihen me saadaan sitä tekoälystä sitten aika paljon apua. Ja yritetään tehdä ennen kuin kaikki on alhaalla, niin joku resoluutio, että me päästäisiin nopeasti sitten viemään sitä eteenpäin. Sitten tämä puolustus- ja siviilikäyttö oikeastaan, että taustalla olevat ongelmat ihan samoja, mutta totta kai sitten me puhutaan niin kuin puolustuksellisista asioista, niin se panokset on jopa aika paljon korkeammat tässä. Ja Itämeri on Naton sisämeri, ja jos me mietitään sitä uhkaa, mikä siellä oikeasti on, mä oon tätä aika paljon tuolla LinkedInissäkin sanonut, ja joku poliitikkokin on tainnut sanoa, että mehän ollaan sodassa. Meidän eturintama vaan sattuu olemaan Ukrainassa tällä hetkellä. Hybridisodankäynti, se on menossa koko aika. Hirveä mediahässäkkä, tuliko muutama drone, harhautui tai ei harhautunut, niitä tulee lisää todennäköisesti. Nämä on mun henkilökohtaisia mielipiteitä toki. Ja se kohdistuu tämmöiseen kriittiseen infrastruktuuriin, että meillä ei ole sitä välttämättä, että siellä on niin kuin välitön sodan uhka sinänsä. Se perinteisen sodan uhka ei ole niin akuutti, mutta merikaapelit ja nämä putket, vaikka yritykset niiden ympärillä toimii, niin ne on myöskin yhteiskunnan kriittistä selkärankaa. Ne tiedetään, missä ne menee, niihin pystyy kohdistaa uhkia, ja meidän pitää pystyä vastaamaan siihen. Ja sitten jos me mietitään tätä meidän puolustuksellista liittoumaa, missä me ollaan nyt mukana, niin on äärimmäisen tärkeä osa sitä strategista selkärankaa, mikä siellä on. Ja me nähdään ainakin, että meillä on niin kuin yksi osa sitä ratkaisua on tehty, eli me tuodaan sitä reaaliaikaista dataa, ennakoivaa tekoälyä ja automaatioa. Se logiikka on täsmälleen sama niin kuin temanttisesti kuin esimerkiksi puolustuksen C2-järjestelmistä. Jos ei C2 ole tuttu, niin se on tämmöinen niin kuin tilannekuva, command and control tyylinen ratkaisu. Ja se taustalla oleva datalogiikka, sieltäkin haetaan sitä neulaa heinäsuovasta. Sieltä haetaan useista järjestelmistä sitä. Eli tämä datamuuri on jo murtunut ja on murtumassa, ja pikkuhiljaa se tuo niin kuin uusia kyvykkyyksiä sinne. Täällä aikaisemmin on paljon otettu tätä, että meidän täytyy olla teknologian kehityksessä tosi korkealla, ja tätä me tehdään muun muassa tuolla Definessa. Nyt muutama ihan käytännön esimerkki, että meillä on kesäkuussa nyt, kun mä tässä nyt sit huutelen, että droneja menee tuosta rajan yli, niin sitten aletaan oikeasti, me tehdään asioita täällä myöskin. Eli Define-verkoston ympärillä on nyt kesäkuun alussa on tulossa suomalaisten AI-ratkaisuja. Meillä on tämmöinen Operational Experimentation tulossa. Siellä on oikea käyttäjä, siellä on rajavartiolaitoista, puolustusvoimia, NATO-stakeholdereita, se ympäristö on oikea. Me toimitaan oikeasti, meillä on Riihimäellä, missä me on pitkään kasvatettu, meillä on tämmöinen C2-integraatio, ihan vastaava, mitä me on Reinillä tehty, alusta-arkkitehtuuri siellä. Rajaseudulla meillä on UAS, eli unmanned lentojärjestelmiä ja niiden vastajärjestelmien testausta. Sieltä tulevaa dataa, haetaan todisteita, että pystytään tunnistamaan asioita siellä. Ja sitten meillä on myöskin nyt pikkuhiljaa tulossa tämä merellinen ulottuvuus, että mä olin tuolla Joensuussa käymässä joku viikko sitten, siellä rajavartisto sanoi aika hyvin, että haluaa niin Suomen rajoja miettiä, että on 3 kertaa 1300 kilometriä on hyvä sääntö siinä. Itäraja on 1300 kilsaa, sitten on 1300 kilometriä maarajaa 2 muun maan kanssa, josta ei oletettavasti ole hyökkäystä tulossa, sitten meillä on merirajaa 1300 kilsaa. Ja tämä on se kokonaisuus oikeastaan, mikä meillä siinä on. Eli kyllä tämä merellinen ja Itämeri on tosi tärkeä meille myöskin. Ja mitä kaikkea tästä mä seuraa, niin mä edelleenkin, että nyt pitää toimia. Ja mä oon itse viimeiset 5,5 vuotta puhunut, että mä kyllä tietysti rakastan, että pääsee puhumaan asioista ja
on seminaareja, on hienoja konferensseja, mutta meidän pitää tehdä näitä asioita ihan käytännössä. Ja tämä on, niin se koko homman biifi tässä, että juhlapuheista ja hienoista komiteoista ja toimintasuunnitelmista ja tiekartoista meidän täytyy ottaa näitä käyttötapauksia, operatiivisia vaatimuksia ja lähteä tekemään. Teknologia ei ole millään tavalla siihen este. Meillä riittää siihen ihan ylivoimaisesti tässä maailmassa riittää se meidän tietotaito siihen kyllä. Sitten me saadaan mukaan päättäjät tähän yritysten kanssa, eli ymmärretään, että me ei enää paperilla varauduta, vaan me ollaan ihan oikeassa tilanteessa. Eli tämä ei ole vakuutusmatematiikkaa, se on ehdoton operatiivinen vaatimus, että meillä on tämä homma tässä mukana. Ja sitten on monia toimijoita, jotka nyt lähtee tekemään. Tässä tehdään yhdessä näitä asioita. Me ollaan pieni maa, ei ole mitään järkeä tehdä jokaisessa paikassa erikseen. Kanta-Häme on näyttänyt hyviä esimerkkiä mun mielestä lopulle Suomesta, kuinka saadaan kasvatettua toimintaa, otetaan uusia kaupunkeja. Taitaa olla viimeisenä, onko Teemu Turku tullut nyt mukaan Defineen, en tiedä oliko julkista tietoa, mutta nyt taitaa olla. Muutenkin näyttää aika hyvältä siinä mielessä. Eli jätän muutaman minuutin tähän kysymyksiin, mutta se mun pääviesti on, että seuraava katkos tai se sabotaasi, ei sieltä tule hirveästi, että siellä kerrotaan, että meidän pitää olla semmoinen järjestelmä, joka näkee sen tosi nopeasti. Reagoidaan siihen nopeasti ja pystytään tekemään sille jotain ennen kuin se vahinko on korjaamatta. Jos miettii sitä esimerkiksi kaasuputkeen, niin siellä se ruostuu tällä hetkellä merenpohjassa. Ei tulla varmaan koskaan käyttämään, mikä räjäytettiin. Hyvä. Tässä kohtaa mulla taitaa muutama minuutti olla aikaa kysymyksiin. Ja se kannattaisi käyttää hyödyksi. Kiitos Henri. Rohkeasti vaan. Mitä ajatuksia herätti? Teetkö sä niin mykistävän esityksen, että... Saanko mä tehdä pelästymään vai? Niin. Ehkä mä sen verran tässä nyt mainostan, että ottakaa tuosta, mä mielelläni otan LinkedInistä yhteyksiä tuosta kuva, tai sitten laitatte vaan muuten tulemaan. Ja jos ei me mitään muuta keksitä, jos on kysymyksiä, niin mä otan kyllä nyt selfiein teistä sitten kaikista. Poikakin uskoo, että joku joskus kuuntelee, kun niitä on pakko. Hyvä, minä kiitän. Kiitoksia. Kiitos.